No niin. Moikka pojat. Ja tytöt. Mitäs luulette, olisiko nyt aika vähän katsoa tätä kaupunkia, missä iskä on? Elikkä Reykjavikia. Vähän sataa vettä nyt ulkona, mutta muuten hyvän näköinen päivä ja itse asiassa tuuleekin. Lähdetään vähän kävelemään tänne kaupungille ja katsotaan, jos täältä löytyy jotain hauskaa. Niin kuin esimerkiksi tuo puu. On aika hauskan näköinen. Pimeällä vielä hauskan näköinen. Mä en tiedä näkyykö siinä, mutta siinä on pieniä valoja. Siellä paistaa. Ja tossa on se paikka, missä iskä asuu täällä. Näyttää tällaiselta linnalta vähän. Mutta nyt lähdetään kävelemään vaikka tänne suuntaan. Tässä on aika paljon tämmöisiä valkoisia taloja nyt vaan ja ei mitään muuta. Mä nähtävästi näytän teille sitten. Tulee jotain vähän mielenkiintoisemman näköistä juttua pelkästään nämä valkoiset talot, mitkä on täällä mun ympärilläni joka puolella. Ja sitten myös tässä näette lopuksi, että mitä iskä tekee töissäkin. Niin. Sellaista. Onko aika hauska piirustus? Tai maalaus? Kapina, ukkeleita ja ukkeleita. No niin, nyt iskä päätyy tänne Kauppakadulle. Tää on ihan keskustaa täältä paikasta, ja kun mä tulin ovesta ulos, niin ei satanut lainkaan, mutta kun muutama tippa vettä ja nyt sataa rakeita taivaalta. Ei ole kylmä, täällä on aika lämmin itse asiassa, mutta niin se sää täällä vaihtelee, että yhtäkkiä paistaa aurinko, sitten sataa vettä, sitten sataa rakeita, sitten tuulee ja nyt siis sataa rakeita. Katsokaa mun hanskaa. Ja nyt tässä keskustassa ihan niin, täällä on paljon erilaisia kauppoja vain. Paljon mitään nähtävää. Vähän erilaisia taloja, mutta joka paikassa on kauppoja. Niin kuin esimerkiksi Porin keskustassa. Vaatekauppa, ravintola, kirjakauppa, sama ravintola, sininen talo. Siellä on joku piirustus, maalaus ja vaatekauppa ja kahvila ja luontaistuotekauppa. Niin iskä itse asiassa nyt menee. Ja sitten iskä jatkaa kuvaamista. Onko aika hauskan näköinen poika? Katsotaan millainen napa sillä on. Upea napa. Tuollakin on niinku setä ja toinen setä. Vähän lähemmäs, että näette. Moi! Se mikä täällä on aika hassua, että kun täällä nyt ei ole maassa enää yhtään lunta, niin kuin te näette täältä joka puolelta mun takana ei ole lunta missään. Mutta sitten täällä on kuitenkin vuoria tuolla päin. Missä on lunta, katsotaas. Tuolla päin juurikin. Siellä näkyy lumi. Huippuisia vuoria. Ja jatketaan matkaa, täältä löytyy vielä jotain löydettävää nähtävää.
Täällä on aika erinäköisiä rakennuksia vierekkäin. Tuossa on tommonen kerrostalo. Sitten tuollainen joku vanhan näköinen tornirakennus. Vähän erinäköinen kerrostalo. Ja sitten puinen kerrostalo. Iskä löytyi lisää upeita maalauksia. Leikkipuistoon ja skeittipuistoon. Onkos tuo Jose susi? Keinulauta. Ja sitten tässä on tämä skeitti-paikka. Nyt kyllä iskällä kastui pörppä. Oh. Täällä sataa aika kohtalaisesti. Kuulkaas. Ystävät, hyvät, rakkaat. Pienet ja isot. Mikä se siellä on? Kirahvi se siellä on. Nyt täällä kyllä sataa niin paljon, että iskän tarvii jatkaa tätä Reykjavikin näyttämistä teille joku toinen kerta. Mutta tämä on nyt tässä, tällä erää ja nyt iskä menee sisälle takaisin, ettei kaastu enempää ja ettei vaan tule kipeäksi. Koska iskällä on jo vähän yskä. Semmoista. Nyt sitten katsomaan, mitä iskä tekee työkseen. Moikka pojat. Jos te mietitte, mitä iskä tekee työkseen täällä Islannissa, niin tällaista juttua. Tällaisella kynällä iskä piirtää. Näin. On tällaisia valkoisia täpliä pois ja mustia täpliä pois kuvasta, niin että kuvasta tulee puhdas. Tästä näkee hyvin, mitä tapahtunut. Roskia, ei roskia. Roskia, ei roskia. Sellaista iskä on touhunut täällä töissä nyt. Hei päivää ja moi! Nyt se on uusi päivä, kuulkaas pojat ja tytöt. Ja tänään mennään katsomaan vähän erilaista paisevaa, mitä tuo kaupunki oli, mitä mä eilen teille kuvasin. Se on tässä samassa videossa, niin te voi tietää mikä on eilistä ja tätä päivää. Ja tää nyt on tätä päivää eikä eilistä. Katsotaan mitä tänään näkyy. Ehkä jotain juttuja. Too much steam, it couldn't handle it. And then it sucked it back down.
Aika hassuja paikkoja, vai mitä? Tai ainakin ihmeellisiä. Isken mielestä ainakin. Muistakaa halata ja pussata äitiä joka päivä. Ja auttaa äitiä joka päivä. Hyvä. Hyvä. Apu. Hei hei.